on perjantai. Emme ole vielä lomalla. Hyvää huomenta. Banaani Kärpäsen tärkeyttä perinnöllisyystieteen alalla. Ei voida koskaan yliarvioida, Sami. Tsekki munkki Gregory Mendel, jota ei tule sekoittaa myöhemmin vaikuttaneeseen Mengele-nimiseen peitikkaan. Hyvä perse! Oli herneiden ja kärpästen mestari, Sami! Kirjataan tärkeimmät termit. Mitoosi ja meijoosi. Mitokondrioosi. Zygooti. Konjugaatio. Hede Sami mittani on täyttymässä. On haploidinen määrä kromosomeja, jotka yhdynnästä muuttuvat diploidiseksi, Sami! Höh! Mä oon ollut ihan kiltisti koko ajan, se on toi Keinonen! Poistu luokastani! No, Spiili koko ajan ruksuttaa noita vehkeitä! Ulos! Ulos! Jes, erota se! Hyvästi tuulenpesä! Keinonen! Miksi tällä kärpäsellä on punaiset silmät? Se on varmaan hirveässä kankkusessa oleva kommunistikärpänen. Niinpä. No, Sakari Östermalm, miksi tällä kärpäsellä on keltaiset siivet? Sakari, kai sinä vaan nuku. Sakari Östermalm, miksi kärpäsellä on keltaiset siivet?